Playcard. Uusi keräilysarja. Tartsanin viidakossa kaikki on mahdollista. Tarsan. Ei, älä lopeta! Disneyn Tartsan. Nyt videona ja DVD:nä. Hei, baby Bon! Nyt leikitään ulkona, omassa turvakaukalossa ja ihan uusissa rattaissa. Pyöräretkelle päälle uusi haalari ja kypärä. Otetaan aurinkoa, Baby Bon! Osallistu nyt valokuvauskilpailuun. Omaa sun mukana oikea Baby Bon-kamera. Baby Bon, aina hauskaa yhdessä. Pomppu, pippi, hyppi, koikka, loikkane. Walt Disney Pictures esittää suurimman, pompauttavimman, tiikerimäisimmän elokuvan koskaan. Missä on mehiläisiä? On hunajaa. Tiikerin oma elokuva. Elokuvateattereissa. Lareaakki! Ei kyyneliä. Minä näen. Ei enää takkuja. Ja saat kiiltävät hiukset. Lareaakki tappoo, koska mekin olemme sen arvoisia. Sekoon vaan, jätkä. Kellogg's Rice Krispies on valmistettu aidosta riisistä. Riks, raks. Box? Missä box on? Ja kohta lento lähtee. Box? Box? Ei ku ylös vaan! Box! Hei! Auta minut alas! Box! Hei, sinäkö? Hieno lasku. Aamiainen ei ole aamiainen ilman hauskaa makua. Riks, raks, box! Kellogg's Rice Krispies! Osakunnan aamiaista. Nopee. Ja värikäs. Lukollista sportsleiskengänauhaa ei tarvitse solmia.